Hei, minä olen Valtteri Moilanen, museoassistentti, ja kerron teille Oulun taidemuseon näyttelystä Vilho Lampi, väkevä lakeus. Vilho Lampi oli liminkalainen taidemaalari, joka syntyi vuonna 1898 Oulussa. Vilho Lammen taiteiden ura alkoi tasan 100 vuotta sitten, kun hän opiskeli Helsingissä Suomen taideyhdistyksen piirustuskoulussa nykyisen Ateneumin tiloissa. Seuraavien 14 vuoden aikana Vilho Lampi teki yli 500 teosta. Vilho Lammen taiteellinen tyyli oli omaperäistä ja monipuolista. Hänen taideteoksissa teemoina toimi liminka, sen maisemat ja asukkaat. Vaikka Vilho Lampi saattoi syntyä, opiskella ja saada vaikutteita muualta maailmasta, oli hän silti tuotannoltaan liminkalainen taiteilija. Näyttelyssämme on 73 kappaletta Vilho Lammen teoksia. Se tekee noin 13% hänen koko tuotannostaan. Tänne on myös kylvettynä hänen kirjoittamia mietelauseita. Vilho Lampi kuoli vuonna 1936 keväällä hänen ollessaan 37-vuotias. Hänen henkilökuvansa ja tuotantonsa ovat olleet monenlaisten tulkintojen kohteena. Hänet on nähty mielenvikaisena, poliittisena taiteilijana tai väärinymmärrettynä taiteilijanerona tai maalaiserakkona. Mutta on kiistatonta, että hän oli taiteelleen omistautunut, eikä näitä tulkintoja oltaisi tehty ilman hänen taiteellista merkittävyyttään. Tämä teos, Matin Lauri, on vuodelta 1930 oleva teos. Se kuvaa Vilho Lammen kotitilaa, jossa hän asui 11-vuotiaasta lähtien. Oikealla on sen päärakennus ja keskellä luhtitalo, jossa aikuinen Lampi asui ja maalasi kesät. Vasemmalla on ulkorakennuksia ja rekeen valjastettu hevonen. Teos on tyypillisen tapaan maalattu vanerille öljyväreillä. Talvinen pakkassää on tehty erittäin kevein pensselin vedoin, josta vaneri kuultaa läpi. Sen sijaan Matin Laurin tila ja hanget ovat paksusti peiteltyjä luoden kontrastia maatilan ja taivaan välille. Vilho Lampi maalasi toistuvasti Limingan maisemia. Limingan tunnusomaisin piirre on sen lakeus, eli jääkautisen painauman aiheuttaman tasangon ja maanviljelyn luoman puuttomuuden aikansaama silmän kantamattomiin ulottuva maa. Näissä maisemateoksissa horisontit ovat kunniassaan ja niiden kaukaisuudessa maa törmää valtavaan taivaaseen. 1931 oli tapahtumarikas vuosi Vilho Lammelle. Hän piti näyttelyä, vieraili Pariisissa opintomatkalla sekä kuvitti retkeään Petsamossa. Pariisin matkalla nähtyjen uuden ja vanhan taiteen vaikutukset esiintyvät uusina tyyleinä. Muotokuvissa se on pintojen ja valon tarkkaa jäljittelyä, mutta etenkin maisemissa ekspressionistinen pensselin jälki korvautui impressionistisella täplämaalaamisella, pointillismilla, jossa vierekkäiset maalipilkut luovat moniulotteisempia värivaikutelmia. Limingan joki varresta valmistui vuonna 1934. Se kuvaa Limingan jokea, jonka varrella Vilho Lampi asui. Pointillistisesti kuvatut puut ja vesi kertovat kesäpäivän hämystä, mutta niiden taakse on tarkkaan piirretty asutuksen merkit. Tässä on Limingan rantakadun taloja ja punainen silta, joka johtaa Limingan kansanopistolle. Lähes kaikki Vilho Lammen maisematuotannosta
ulottuu muutaman kilometrin säteelle hänen kotitilastaan, ja hän saattaa olla erittäin tarkka alueen omalaatuisuuksien jäljittelyssään. Vuosien 1928 ja 1930 välinen aika tunnetaan sankarikautena. Teoksissa on selkeät ääriviivat, voimakasta värien käyttöä tai Vilholampi itse jonkinlaisessa roolissa. Hän onkin tunnettu oma kuvistaan. Vuoden 1929 omakuva on suurikokoinen sankarikauden teos. Tässä ekspressionistisessa maalauksessa piippusuinen ja lierihattuinen Vilholampi vilkulee sivuun ja valo kajastaa hänen päänsä takaa. Kajastus tulee ikkunasta, joka valaisi ateljeen, ja Lampi on kääntyneenä ottamaan itsestään mallia peilin kautta. Toisella puolella on maalaus vuodelta 1930, Ruhmu Jussi. Se oli yksi teoksista Vilholammen ainoassa yksityisnäyttelyssä Oulussa vuonna 1931. Hänelle ei ollut epätavallista maalata kaksipuolisesti tai jopa vanhojen töiden päälle. Suuri määrä Vilholammen muotokuvista on lapsikuvia. He olivat kotitilan tai naapureiden lapsia, jotka olivat pientä palkkaa vastaan malleina. Tässä teoksessa Maija ja Ruusu on Lammen 8 vuotta vanha veljentytär Maija-Liisa, kuvattuna poikkeuksellisen kirkkaissa sävyissä. Väreistä, laskostuksista ja mallin asemoinnista välittyy symbolistinen viattomuus ja sen Madonna eli Neitsyt Maaria -teemaisuus. Vuosia myöhemmin Vilholampi maalasi itseään erilaisilla tyylillä. Tämä pienempi öljyväriteos on omakuva vuodelta 1933. Tyyli on hänen myöhäiskauttaan. 35-vuotias Lampi on maalannut itsensä mietteliässä asennossa käteen nojaamassa, erittäin hienovaraisesti murretuissa väreissä ja kiinnittänyt erikoishuomiota sormien sekä vaatteiden yksityiskohtiin.